Tervetuloa meitä yhdistävien tekijöiden äärelle kuulemaan tarinoita luonnosta. Ja tällä kertaa saan vieraksi Noora. Ja ihan ensimmäiseksi Noora, kiitos. Olit kumppanin jälkeen ensimmäinen, kelle tämän esittelin. Ja positiivisella energialla tuupit minua eteenpäin ja annat mahtavia Kiitos. ohjeita ja neuvoja ja ajatuksia ja kehityksen kannalta. Ja tässä ollaan. Niin Noora, missä me tänään ollaan? Ensinnäkin ihana olla. Olen tosi innoissani, koska on tärkeä yhdistävä tekijä. Kyllä. Niin tänään me ollaan Koivulassa täällä Koskenrannassa. Ei tällä kertaa päästy ihan mun lempipaikkaa, koska siellä on niin kova pauhu, mutta lähellä, hyvin lähellä. No niin. Joo. Ja mitäs roolia tai mitä tämä tänään jaettu paikka sinulle merkitsee? Yhteyttä itseeni. Okei. Se on ehkä semmoinen, että kun tuntuu, että ulkomaailma vie liikaa mennessään, niin sitten on se paikka, johon tulee löytämään yhteyttä. Okei, eli tämä on niinku sellainen rentoutumisen ja mietiskelyn paikka, että täällä ei tehdä urheilusuorituksia. No ei, välillä sitäkin. Okei. Joo, koska se on myös semmoinen, että tietyllä tavalla koen sen niin, että keho on sen yhteyden niin kuin väline. Niin sitten kun saa hyvän kehoyhteyden ja välillä se tulee urheilun kautta, niin sit on yhteydessä itseensä, että ei ole siellä pään pilvilinnoissa. Niin, eli täälläkin pääsee juoksussa sitten niin sanotusti lentämään. Kyllä. Joo. No niin, se on kiva. Minkälaista roolia tuo luonto ja metsä, meri ylipäätään sun elämässä ajaa? Aika lailla kaikkea, näin voisi sanoa. Se on se hyvinvoinnin kehto, tuli ensimmäisenä mieleen siitä, mitä se merkitsee. Vesielementti jotenkin niin kuin äärettömän tärkeä. Ja luonto ylipäätänsä. Et ei sitä, ilman sitä niin en olisi tässä. Et sieltä on kyllä löytänyt sitä selkeyttä, yhteyttä ja voimaa. Okei. Haluatko sitä avata vielä lisää? Mitä se tarkoittaa? Tai mitä sinä tarkoitat sen? Voimalla, yhteydellä, selkeydellä. No ehkä just sitä, että jos on elämässä vaikka hektisiä tai haastavia aikoja, niin just se, että tuut luontoon ja veden äärelle, niin sieltä löytyy aina semmoinen helpotuksen hetki, joka sitten kannattelee sua taas tai saat selkeyttä, kun pääset pois sieltä kodin ahtaista seinistä. Ehkä. Ja saat tilaa ajatella, että mulle luonto on aina semmoinen niinku paikka, että siellä on tilaa. Siellä ei tarvi olla, suorittaa. Toki välillä sitäkin siellä juoksun merkeissä, mutta niin, että siellä voi niinku olla. Joo. Eli kun puhutaan voi olla tai suorittaa, niin viimeksi puhuttiin niistä eri kengistä, niin onko tämä käytäntö tullut nyt jo mukaan vai? No ei ole vielä. Ei ole vielä. Okay. Eri kengät. Vähän mennään samoilla kengillä vielä, mutta ehkä se mindset on nyt muuttunut siitä, että mitä haetaan. Ja itse asiassa eilen kävin pitkästä aikaa pitkiksellä. Oho, okei. Joo, ja juoksin tätä samaa reittiä täältä pitkin. Ja olin aika flow-tilassa, koska onhan se niin, että sitten kun menee tietyn matkan yli, niin ei siinä ole kuin sinä ja hengitys. Se on just näin. Ja se on sitä liikemeditaatiota. Ja menee ihan kylmät väreet. Että voiko myöskään niinku sen parempaa olla. Et ei se välttämättä ole sitä suoritusta, mutta se on niinku liikettä eteenpäin menemistä. Kyllä. Joo, siis se on just se. Toiset puhuu aina juoksussa kipukuopista tai jostain näistä tällaisista, mutta sitten on olemassa myös se flow-hetki, että kun ensimmäiset vaikka 15 kilsaa on ihan hirveetä ja kiinnosta yhtään ja sitten yhtäkkiä sen jälkeen sille mitään väliä paljon mennään käytännössä. Niin. Sitten tulee kropan nivelet alkaa hajoamaan, niin sitten taas loppuu. Mutta... Just niin. Joo. Okay. Ja eilen huomasin sen kohdan juoksuvauhissa, että niin sanottu matkavauhti, että käveleminen tuntuu niin kuin, että ei halua kävellä, mutta ei myöskään halua juosta nopeampaa. Että tämä on nyt se matkavauhti. Okay.
voi välillä kiihdyttää, Mm. voi välillä hidastaa, mutta tää on nyt se flow, No niin. Elikkä missä nyt voi mennä. Nyt ollaan ihan valmiita sit seuraaviin kisoihin. Mites muuten, olit sä lähes Salpalinjalle juoksemaan? En ole nyt. Et ole lähes. En. Okei. No niin. Joo. Hyvä sulle. Mä otan ne Nuts KK:n Karhun kierroksen, niin se on mulla nyt semmonen seuraava steppi siihen. Ja eilen itse asiassa lenkillä just kävin itseni kanssa tästä keskustelua, että huomaan, että musta on vähän semmonen niinku epäonnistujapuoli, että no mitäs sinne nyt lähtee, että jos me epäonnistun. Niin kävin keskustelua itseni kanssa tässä eilen, että että jos mä nyt niinku harjoittelen, niinku, niin joo, että siinä on se mahdollisuus epäonnistua, mutta halusin vielä lähteä sinne sillä, että minä olen vähän vaan harjoitellut ja menen kokeilemaan vai nyt sillä, että minä niinku oikeasti vähän suunnittelen mun treenejä ja juoksuja ja lähden sitten kokeilemaan sinne. Tuo kala vähän häiritsee. Mutta joo, ja siis sinun kanssa keskusteltiin ja olet varmaan lukenut silloin vuosi sitten, aika lailla tasan vuosi sitten, tämä homma lähti liikkeelle. Silloin kun että mietittiin näitä juoksuja, Nuts KK. Ja sulla on taas sama aika treenata kuin silloinkin. On. Ja sä oot jo treenannut. Kyllä. Eli sulla on pohjaa ja nyt on hyvä lähteä. Niin minä uskon, että se menee ihan maaliin asti. Ei enää. Tietysti aina voi tulla ongelmia matkalla, mutta että kyllä minä uskon, että kun vaan tekee töitä sen eteen ja tähtää siihen ja hyvin se menee. Ja Kyllä. mitäs sitten jos epäonnistuu? Niin. Mitäs sitten? Se ei haittaa, että sen niin kuin järjellä sen ymmärtää, mutta jotenkin se, että miten sen saisi integroitua tonne kehollisuuden ja tuntemukseen siihen, että se on ihan ok. Et kuitenkin mä oon yrittänyt parhaani. Et mä haluan lähteä sillä ajatuksella, että mä menen yrittää parhaani ja sitten jos ei niin kuin onnistu, niin sitten ei onnistu. Mitäs jos edetäänkin hetkessä ja jätetään kokonaan se ajatus pois, että miten jos en onnistu? Mennään vaan sillä, että mä teen parhaani ja treenaan siihen ja sitten me onnistuu. Kyllä. Että se epäonnistuminen, minä näen, että jos se sellainen tulisi, mitä ei pitäisi edes miettiä, niin sehän on siis vaan opetus. On. Sitten jos epäonnistuu toisen kerran peräkkäin, niin sitten voi ehkä miettiä, että oliko vika kuitenkin minussa, että sitten menikö opetus perille, mutta se ensimmäinen, niin sehän on ihan tarkoituksellinen opetus ehkä jopa. On, siis on ihan samaa mieltä. Just näin. Täytyy tehdä se mielen sisäinen työ. Täytyy unohtaa se. Niin, kun mä jotenkin ajattelen, että oli se sitten mietiskelypaikka tai sitten se juoksusuoritus tai joku muu suoritus, niin sillä mitä sä ajattelet, niin sillä on niin paljon merkitystä siihen, mitä sä olet. Niin sen suorituksenkin kannalta, voidaan nyt puhua vaikka siitä liikuntapsykologiasta, niin sillä on niin suuri merkitys. Ihan totta. Niin, ihan totta. Se täytyy käydä itsensä kanssa sitä keskustelua, että mitä mä haluan ja miksi. Niin, just näin. Se onkin hyvä kysymys, miksi, koska minä en ole ehkä löytänyt itsekään siihen muuten vastausta vielä, että miksi mä haluan tehdä näin, vaikka jokin silti ajaa koko ajan siihen juoksuun. Ehkä se on se liikunnallinen meditaatio, mikä siitä tulee tietysti ja tunne siitä, että tekee jotain ja suorittaa siitä se kurinalaisuus, mikä siinä pian on. Siinä on ehkä moni juttuja, mutta siellä on kirjallisuutta paljon nyt näitä, että miksi juoksee ja juoksijan sieluja ja kaikki, ja ne on ihan mahtavia kyllä, mutta miksi juoksen, niin miksi juokset? Miksi juoksen? Niin. No, se on se mindfulness. Eihän se ole mitään muuta kuin sitä. Kyllä. Se saa vähän energiat liikkeelle ja vähän kuormaa ravisteltua pois ja ahtaa sen tilaa, lisää tilaa. Totta. Se tuo niinku sitä tilaa. Niin, eli ahtaa sen tilaa, lisää tilaa. Ne tarkoitat varmaan ihan niin päässäkin jo tavallaan se ajatuksiin. Joo. No, nyt sain kiinni siitä jotenkin. Joo. Totta.
se on hetki, kun tietyllä tavalla voi sen kaiken tiputtaa pois. Ihan totta, joo. Ehkä se on, niin. Ja se on mulle vielä semmoinen, että mä juoksen ilman musiikkia tai mitään podcasteja. Et eilenkin sit vetäsin se reilu 2 tuntia. Niin se oli minä. Ainoastaan minä. Sinä ja sinun ajatukset. Ja mun keho. Ja sun keho. Hengitys. Niin kyllähän siinä niinku aika syvälle pääsee. Kyllä. Ja myös sit se hetki, kun tulee se flow-hetki, että kaikki tyhjenee. Sitten vaan mennään. Niin. Joo. Okei. Tuossa oli paljon mietittävää. Toi on niin hassu toi juoksu, kun sen voi rinnastaa niin monen asiaan ja mitä se oikeasti tekee, että ei niinku tämmöistä mistään muusta urheilulajista toi pääsisi samoihin niinku tiloihin tavallaan. Varsin en nyt sano, että se 100 metrin sprintti on ehkä se juoksu, mitä niinku siinä pääsisi mindfulnessiin, mutta kun puhutaan tuollaisesta niinku pitkän matkan juoksusta, mikä just väsyttää jo kehoa ja mieltä, niin se niinku sitten jossain pisteessä väsymystä sit se vapautuu se kaikki turha ja tiput sinne flow-tilaan, minne olisi kiva osata päästä niinku ilman sitä, että sä niinku väsytät itsesi ja kiukuttelet itsesi läpi niistä kivuista ja sitten mennään tyylille. Tai omalla kohdalla se menee näin. Kyllä. Mut joo. Onhan se hirveän opettavaista se just se kipukohta. Että luovutatko sä vai jatkatko sä? Joo. Keep up. Kyllä. Niin, että se on tavallaan 1 sekunti. Se on 1 sekunti, missä se päätös tehdään. Että joko se niinku sanot itsellesi, että ei, mua sattuu, ei tää ole kivaa ja että minä luovutan. Tai sitten sä sanot itsellesi, että eihän tää ole mitään tyylillä. Että menet siitä yli. Tahdonvoima. Se on tahdonvoimaa ja suurta sellaista välillä. Että kyllä se... Joo. Mutta joskus puhuttiinkin siitä myös, että kun tuolla treenaa, niin että vaikka on sitä tahdonvoimaa sun muuta, niin pitää myös kehoa kuunnella. Että välillä voi olla, että lähdetään siitä ovesta ulos ja mennään kympinlenkille ja välillä vaikka lähdet kympinlenkille, niin se kilsan jälkeen sanoo keho, että ei tunnu hyvältä, niin ei pakoteta itseään. Että voidaan myös olla armollisia keholle ja itsellemme. Ja... Just näin. Tärkeä itsetuntemus. Mulla äsken kävi mielessä tuossa se ajatus siitä, että minä olen ennen ollut siellä vähän, haluan käyttää tässä nyt sanaa rääkkiurheilun puolella. Että mulla on kokemusta siitä, kun kehoa ei kunnioiteta. Vaikka keho sanoisi, että on väsynyt, niin 1 treeni vielä ja 1 jotain vielä. Niin kuin tietyllä tavalla, että on halunnut, ja tämä tulee ehkä nyt sieltä nuoruudesta, ulkonäköpaineesta, että on halunnut näyttää tietynlaiselta, niin sitä ei ole keho osannut kuunnella siitä, että hei, että nyt mä oikeasti tarviin lepoa. Että tämä ei olekaan pitkällä aikavälillä hyvä juttu, vaan että tämä väsyttää ja tämä ei johda minua sinne, mihin mä oikeasti haluan. Niin mä huomaan etenkin silloin, kun sain lapsen ja keho muuttui raskauden mukana. Ja mulla oli tosi kova tarve saada mun vanha keho takaisin, koska se oli se mun turva. Ja se oli tosi pystyvä, vahva ja urheilullinen ja kaikkea. Niin sit sitä päätyi CrossFit-salille ja sit halusikin yhtäkkiä aika paljon vähän kaikkea. Ja näin jälkikäteen ajateltuna, niin se oli siis hieno, en sano yhtään. Siis mä sain upeita kokemuksia ja yhteisöllisyyttä ja ihmisiä mun elämää. Ja olen joskus miettinyt, että menisin nyt uudestaankin sillä tielle, mutta on ollut niitä hetkiä, kun ei olisi pitänyt lähteä salille. Okei, joo. Tähänkin pystyn samaistumaan paljon nuorempana vaan ennen kuin sain lapsia. Kyllä. Siis silloin kasvuikäisenä niin mähän on rikkonut omat polveni koripalloa pelatessa, että vaikka ei polvet pysy kasassa, niin vaan kovempaa vyötä kiinni ja sitten tullaan treeneistä ja polvet on mustelmana ja aamulla isä repii sängystä ylös, kun itse pääsee. Että onko se hyvä, että joku tuollainen 15-vuotias tarvitaan nostaa sängystä ylös, kun treenaa niin kovaa, niin ei se ehkä ole hyvä. Mutta joo. Mites tuosta liikunnasta ja niin nuorempana, niin oletko siis ollut paljonkin liikkunut nuorena ihan niin kuin lapsesta asti? Olen. Voisi sanoa, että ei ole semmoista lajia, mitä en olisi kokeillut.
puhun teini-iästä. Joo. Et silloin on ollut tosi urheilinen ja ollaan pyöräilty paljon. Sitten meillä oli 2 omaa hevosta, niin ratsastanut. Ja minä muistan, kun me ollaan pyöräilty neuvottomasta tuonne Husulaan Joo. ja sitten ratsastettu, hoidettu hevoset ja sitten siellä vielä takaisin kotiin pyöräilty. Ja sitä ollaan tehty tosi paljon silloin teini-iässä. Joka viikosta? Joo, okay. kyllä. Joo. Ja sitten ollaan pyöräilty neuvottomasta niin tonne Laajakoskelle ja hoidettu hevoset ja sitten sieltä taas takaisin neuvottomaan illaksi ja syöty. Ja et tietyllä tavalla se liikunta on ollut aina ja liikunta on ollut myös vähän se pakokeino, mistä nyt ehkä voidaan myös sit tulla siihen. Olen ollut 19-vuotias, kun olen ollut auto-onnettomuudessa, joka sitten muutti mun elämän tietysti kokonaan, kun sulle kerrotaan, että sun toimintakyky ei tule koskaan olemaan normaali. Tai mitä nyt normaalilla sanotaan, siis että sun hermostoon ja sun aivoihin ja sun nikamiin jää niin kuin jäljet. Okay. Että sen toimintakyky ei tule koskaan olemaan niin kuin samalla tasolla kuin normaalilla ihmisellä. Niin se oli silloin kova shokki mulle. Mikä itse asiassa ehkä vasta tänä päivänä, kun mä oon 35, niin alkaa vasta integroitumaan mulle niin kuin siihen, että kuinka suuri juttu se on loppujen lopuksi ollut. Se oman toimintakyvyn heikkeneminen tuossa iässä niin kuin nuorena. Niin, se on ollut vielä sellainen sormiin napauttamalla, että sä oot ollut ajatuksena edellisenä päivänä pyöräilemässä sit vaikka Laajakoskelle heppaa hoitamaan ja illan jälkeen ei sit voinutkaan. Niin. Haluatko siitä kertoa yhtään enempää? Minkälaisia ajatuksia se on esimerkiksi ollut silloin nuorempana, kun tämä on tapahtunut? Tosi suuria. Siis, no mä olin silloin, mulla itsellä on hirveästi muistikuvia siitä, mutta olen ollut sairaalassa silloin pitkään. Sitten olen päässyt sairaalasta ja sitten olen kuntoutunut, käynyt koulua niin, että opettajat on tiennyt, että tarvin erityisapua, jotta voin suorittaa opinnot loppuun. Hoitajaksi silloin valmistuin ja sitten kuitenkin yritin tosi paljon olla kuin muut. Sitten menin työelämään ja sitten 5 vuoden aikana olin 3 kuukautta pois töistä, koska keho ei pystynyt. Et olin sairaslomalla tosi paljon, kun oli väsynyt ja keho ei palautunut ja oikea käsi ei toiminut ja ei se edelleenkään toimi tänä päivänä, kun siellä on ne pysyvät vammat. Niin se oli nuorelle Nooralle tosi kova paikka. Aivan varmasti. Varmasti kaikille olisi, ei vain nuorelle Nooralle. Joo, koko perheelle sanotaan näin. Varmasti, joo. Miten mitäs sen jälkeen tapahtui? No sitten alettiin selvittelemään tietysti, että missään vika ja sitten tuli suuret. Minä kävin Tampereella yliopistollisessa selvityksissä ja otettiin kuvia ja testejä ja sitten minä olinkin siitä seuraavat 5 vuotta, ehkä sinne 25 ikävuoteen asti. Minä olen ollut semmoinen koekaniini, jota on testattu ja on ollut laitoskuntoutuksessa Helsingissä 6 viikkoa ja oli Suomen parhaat neurologit, psykiatrit, neuropsykologit, lääkärit. Siellä oli semmoinen iso fysioterapeutit, puheterapeutit, niin kuin iso tiimi, joka teki sit töitä mun kanssa. Ja sitten he totesivat, että et tule enää tekemään töitä, että sulle haetaan työkyvyttömyyseläke. Ja se on ollut tosi kova paikka silloin 20-vuotiaalle nuorelle. Että nyt mut on Suomen parhaat lääkärit tutkinut ja he on sitä mieltä, että en tule menee töihin. Ja siitä alkoikin sitten kova vääntö vakuutusyhtiön kanssa, joka sitten viimeinen päätös tuli, kun olen ollut 25-vuotias, niin sitten sieltä 25-27-vuotias. Että vähän miettiä. 26-vuotiaana tuli päätös, mutta se toteutui 27-vuotiaana. Kun tytär syntyi silloin maaliskuussa, niin tammikuussa tuli päätös siitä, että
työkyvyttömyyseläkkeestä. Eli siis siinä on ollut oikeasti niinku vuosien niinku Kyllä, homma. joo. Ja se on myös ollut semmoinen, mikä on mun hermoston aika kireellä vetänyt, koska on ollut sitä tiedostamattomuutta hyvin paljon. Ja sitten voi mennä siihen, että luonto. Niin, Se on ollut joo. se, joka on pitänyt mut kasassa silloin. Aivan. Eli tavallaan sit niinku, sitä kautta sä oot sit löytänyt myös niinku luonnon ja sieltä sen positiivisen puolen sitten, vai? Se on rauhoittanut. Joo. Joo. Okei. Toi on jotenkin... Vetää vähän hiljaiseksi, jos oikein sanoo, ei ole kokemusta ja ei, ja siis toikin oli isolta. semmoinen niin pintapuolinen ehkä raapasu just siihen, että sitten totta kai siinä oli kaikki. Oli työkokeilut ja miehän olin työkokeilussa vaikka ja missä ja sitten mietittiin, että uudelleen koulutetaanko mut vai mitä. Niin tänä päivänä siis tosiaan olen työkyvyttömyyseläkkeellä. Toki saan tehdä niin kuin vähän niitä mun nykyisiä töitä, mihin voidaan palata myöhemmin. Kohta. Joo, kyllä, olen niistä itsekin kiinnostunut. Joo, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Niin, joo, että oikeastaan nyt vasta alkaa tosiaan olla sujut sen kaikkien kanssa, koska sit on ollut niin paljon. Sieltä 19-vuotiaasta asti siihen 27-vuotiaaseen ja sitten syntyi tytär ja sitten kaikki se kehonmuutokset ja kaikki. Ja sitten tuli ero ex-puolison kanssa ja sen käsitteleminen. Ja nyt alkaa olla semmoinen kohta, että... Nyt on niinku tilaa Nooran käsitellä niitä aikaisempia juttuja jo läpi. Niin. No niin, just joo. niin. Se on hyvä huomata, että se niinku jossain kohtaa on jäänyt jotain käsittelemättä ja lähtee niitä purkamaan. Että se on sitä rankkaa työtä se sitten. Kyllä. Tuo liikunta ja harrastukset, me aika hyvin käytiinkin jo läpi, että mitä ne sulla on ja mitä sä oot siellä touhunnut. Tai itse asiassa me aika vähällä mentiin tällä kertaa. Viimeksi mentiin enemmän, mutta ei se mitään. Se ei tuu sieltä tänään, niin se ei tuu sieltä tänään. Onko sulla jäänyt jotain siitä silleen mieleen? Kyllä tavallaan mietin sieltä sitä, miten olet saanut tehdä kaikkea ja mitä et ole sitten kuitenkaan voinut pysähtyä oikein mihinkään. Niin lapsuudessa sitä, että on niinku painostettu siihen tekemisen, että täytyy tehdä. Ja se ehkä, nyt voidaan niinku siitä mennä tuohon onnettomuuteen, että tietyllä tavalla on hyvät ja huonot puolet, että kun on lapsuudesta ja nuoruudesta saanut semmoisen paineen ja suorittamisen ehkä mallin siihen, että nyt pitää mennä ja pitää tehdä ja pitää olla, niin en olisi välttämättä kuntoutunut niin hyvin, jos mulla ei olisi ollut sitä siementä siellä, että nyt pitää suorittaa, tehdä ja mennä. Et se on myös ollut niinku hyvässä ja pahassa, mutta se on ajanut mua niinku eteenpäin, mutta totta kai se on ollut tosi raskasta, kun ei ole ollut tilaa pysähtyä ja olla ja levätä. Okei. Eli niin, että se niinku, on se kasvatus vaan sellainen, että pitää aina tehdä ja vähän mitä kiireisempi olet ja mitä mä teet, ne olet parempi sitä jotenkin. tärkeämpi. Joo, just näin. Se on tää hyvä johtajamallikin, että mulla on niin kiire, että ei kerkeä puhua työntekijöiden kanssa, että ne on niin hyvä, kun sieltä osaa delegoida. Niin, se on nyt se, että sä olet huono johtaja. Mutta joo, tällainen niin kuin suorittaminen, joo, siis varmasti on niin kuin auttanut siinä, että nyt täytyy tehdä, että mennään eteenpäin ja saadaan itseni kuntoon. Mutta olisitkohan se kerran pysähtyä myös, jos niin, paha sanoa, tiedätkö, että jos olisi ollut vähemmän suorittamista siellä, niin olisitko se kuntoutunut niin hyvin, mutta olisitko se kerran ehkä käsitellä niitä asioita jo silloin. Että siinä on niin kuin vähän sellainen kaksipiippunen juttu ehkä, että mikä siinä on. Just näin. Kolikolla on kaksi puolta. Niin. Mutta kyllä mä itse näin jälkikäteen olisin toivonut, että sitä olemista olisi ollut enempi. Just sitä niin kuin, koska se on se, missä rakentuu se yhteys itseensä ja muihin. Sit on ollut aika yksinäinen kuitenkin loppujen lopuksi, kun on vaan puurtanut menemään ja yrittänyt olla niin kuin muut. Niin se on loppujen lopuksi tuonut aika paljon sitä yksinäisyyttä kuin se, että olisi pysähtynyt. Okei. Onko sun niinku tuntunut siltä, että silloin kun sä niinku tavallaan touhuut ja harrastat, niin sä niinku just piilotat sitä
niin kuin puhuitkin tavallaan, meet karkuun. Mutta sitten jos sä jäit kotiin nuorempaan yksin, niin oliko sulla sitten niin kuin tavallaan vaikea olla siinä? Oli. Oli, joo. Joo. Tää tuli niin kuin itsestään, niin kuin tajus Joo. saman, että tämmöinen menee tolleen. Joo. Et tosi niin kuin, oli jopa ehkä ahdistavaa. Joo. Jäähän sitten niin kuin omien ajatusten kanssa yksin ja sitten, että mitäs tässä nyt sitten keksit. Just näin. Tehdään talon suursiivous tyylillä yöllä, että ei Joo. tarvitsisi käsitellä asioita. Joo. Okei. Silloin on tosi niin kuin levoton myös, että olisi toivonut, että olisi ollut se kokemus siitä rauhoittumisesta. Kun sitä ei ollut silloin, niin sit sitä just... Kukaan ei ole opettanutkaan sitä. Niin, kyllä mä niin kuin tunnustan sen, että sitten se ulkoilujuoksu ja kaikki, niin se on ollut myös just se pakokeino ja piilopaikka just siihen, että ei tarvitse kohdata näitä kipeitä tunteita, että nyt minä lähden ja ulkoilen. Niin se on ollut välillä myös just sitä, kuten sanoin aikaisemmin, niin toksista. Et se ei ollut niin tervettä se, kun sieltä on puuttunut se itsensä kuuntelu. Se on puhdattu ihan vaan sen takia, että pääsisi itseään karkuun. Just näin. Tänä päivänä kuulostaa niin tyhmältä silleen, että hetkinen. Kyllä. Ei. Paljon myötätuntoa sillä Nooralle, joka näin teki. Voi pikku Noora. Just niin. Kyllä. Se Noora teki päätökset sillä tietoisuudella, mitä hänellä oli. Just niin, parhaansa siinä hetkessä. Niin, just näin. Se on se. Ehkä kasvatusmalleistahan nekin sitten tulee, että jos ei, no taas omalla kohdalla ehkä, mutta jos ei niin kukaan opeta sulle sitä, että mitä tässä voisi tehdä, vaan aina puretaan eteenpäin ja vanhemmat tekee samalla tavalla, niin sittenhän me mennään ihan samalla kaavalla ennen kuin jostain syystä osataan stopata se joskus aikuisena. Just näin. Mut, joo. Mulle stoppi tuli sitten tyttären syntymästä. No ensin se oli sitä, että haluan kehoni takaisin ja näin. Ja sitten mä aloin jossain vaiheessa miettiä, että millainen äiti mä haluan olla. Ja sitten siihen alkoi tulla kaikkea, se syvempi olemus, ymmärrys ja ehkä se henkinen puoli. Että sitten mä löysin tieni sinne joogan pariin, kehon pariin, sinne hermoston pariin. Joo. Ja siihen syvempään ymmärrykseen siitä, että kuka mä oikeasti loppujen lopuksi oon ja mitä mä teen. Okei. Niin se oli lapsen syntymä, mikä teki sen käännekohdan. Joo. Okei. Joo. Joskus miettinytkin, että mikä se on ollut, mistä se on startannut, mutta se on se lapsen syntymä. Se on varmasti ollut iso paikka, kun se on niin kuin isällekin iso paikka, että muuttaa miestä tai toivottavasti kasvattaa miestä. Puhuttiin tuossa aikaisemmassa keskustelussa toisen kanssa just siitä, että kun miehet miettii, että onko ne valmiita isäksi, niin siinä on sellainen, että ei kukaan ehkä ole valmis, mutta sitten kun se lapsi sieltä tulee, niin sitten sä oot valmis. Se pitäisi osata, tai niin kuin se tulee automaattisesti se rooli sieltä ja mukautuu se elämä sen mukaan, mutta ei sitä kannata pelätä, että parhaamme kaikki kuitenkin tehdään. Mutta sulla se on sitten niinku startannut tuollaisen suuremmankin henkisen kasvun tavallaan siinä kohtaa. Joo. Ja toki siihen liittyy se, että on ollut onnettomuuden jälkeen neuropsykologisessa kuntoutuksessa sinne 30 taisin olla, kun se päättyi. Joo. Niin neuropsykologi silloin sanoi mulle, että muistathan Noora, että sitten oman lapsen syntymä, että se tuo pöydälle sun oman lapsuuden. Että kannattaa alkaa nyt jo vähän miettiä sitä, että mitkä siellä haluat ottaa sun lapsuudesta mukaan ja mitkä siellä haluat ehkä jättää sinne ja mitä siellä haluat sun vanhemmilta ottaa kasvatusneuvoja itsellesi ja mitä siellä ehkä haluat sit jättää pois. Okei. Ja sitten ne niin jäi mun päähän, en minä niitä siinä kohtaa ehkä niin, koska minä olin jo siinä suorittajamoodissa, niin en mä silloin niitä silleen niin kuin, niin, mutta ne jäi tonne takaraivoon ja sitten kun tytär on varmasti ollut sen vuoden, niin sitten siinä vaiheessa just se, että millainen äiti mä haluan olla. Että lapseni tässä kasvaa ja minä kasvan. Järkyttävää vauhtia. Niin sitten
sieltä alkoi tulla Mm. suuria kysymyksiä. Sitten mä aloin kuuntelemaan mantroja tosi paljon. Okay. Mulla oli kuitenkin kokemus sitten myös ihana opettajani Noora Lintukangas siihen aikaan, mutta nykyään Mustajoki. Niin kävin Loviisassa kundaliinijoogassa reilu 20-vuotiaana ja se oli mulle transformoiva kokemus. Niin mä muistin sen kokemuksen ja ne mantrat, niin sitten ne tuli sit siihen hetkeen mulle tukemaan ja herättelemään sitä henkisen kasvun alkua, jos näin voi sanoa. Olitko se vielä silloin suoritusmoodissa? En, saako tippua pois? Se oli tippus pois. Ja kun mä ajattelin, että tuliko sekin niinku tavallaan sieltä suorituksesta, että mitäs nyt tehdään, se, että no hei, tää oli joskus hyvä, auttaisikohan tää, ja sitten tavallaan siitä tippunut, mutta okei, sä oot niinku tippunut ennen sitä kuitenkin. No ei periaatteessa ei, koska siihen samaan aikaan kuuluu se CrossFit-jakso. Niin mä muistan, että siellä mä oon ollut vielä urheilun parissa se suorittaja Noora. Mutta se on kotona sit ollut taas eri moodi, jos näin voi sanoa. Okay. Ja nyt se on oikeastaan sit vasta niin kun integroitunut kokonaisvaltaisen hyvinvointiin. Se, että ei tarvitse puskea ja suorittaa, niin kun, vaan kokonaisuus ratkaisee kaiken. Niin sanottua, kokonaisuus ratkaisee. Mutta totta kai siinä oli silloin paljon sitä, kun vauva-aika ei ole kenellekään helppoa, tai pikkulapsiarki ja taapero ja kaikki, niin sitten mentiin salille, tiedätkö, vähän purkamaan sitä omaa aggressioa. Et siinä on ollut vahvasti sitä mukana. Hassua tulikin mieleen, että mehän kävin kassalilla, kun lapset syntyvät. Sen 1 vuoden. Kyllä. Joo. Niin tunnistan sen elementin siellä, että se on ollut hyvä, mutta sitten toisaalta joo, on se ollut loppujen lopuksi ihan hyvä, mutta siellä on ollut vielä vähän sitä ylisuorittamista. Miten kun puhutaan, että sulla on ollut just tämä onnettomuus ja kaikki nämä työkokeilut ei ole pystynyt, niin miten sitten tuollainen treenaaminen, niin vaikuttaako se vielä sun kehoon? Vaikuttaa ja sen takia siis se CrossFittihan ei ollut ihanteellinen juttu. Ei varmasti, joo. Ja se on niinku just se, että kun mulla on oikein hartiarenkaan niin hermotuksessa ongelmia, niin se, että jos sä lähdet nostelemaan suuria painoja tonne pään yläpuolelle tai jotain muuta vastaavaa, että se oli ihan niinku mun omaa niinku sillä, että no jos sä haluat sitä tee, niin sit se on sun vastuulla. Mutta lääkärit nyt ei ehkä sitä suosittele, että sä lähdet niin sanotusti rikkomaan itsensä. Että tänä päivänä, jos mä tekisin sitä, niin mä tekisin hyvin eri tavalla. Että siihen tulee just se, että silloin mä olin siellä salilla siinä suorittajanuorassa, joka ei ollut se ehkä ihanteellisen asia. Niin kuin just sen kokonaiskuvan kannalta ja kehoni kannalta. Ja sittenhän siinä loppujen lopuksi kävi niin, että olkapää leikattiin. Okei, että se on sitten tullut sieltä. Joo. Okay. Joo. Mitäs tuo juoksu sitten? Se onnistuu vai siinäkin omia haasteita tietysti? No siinä on omia haasteita ton niskan kanssa, kun siellä on sitä likamenttivammaa, eli se ensimmäinen likama tai se likamentti, joka pitää kallon kiinni tuossa selkärangassa, niin se on niin kuin vääntynyt. Normaali-ihmisillä se on suoraan, niin mulla se on kallistunut vasemmalle. Minä nyt kyselen sun näistä mutta niinku, että jos haluat, niin voi kyllä ottaa poiskin. Joo, kysele vaan. Joo, okei. Joo. Ajattelin, että jos ei niinku halua kertoa, että mitäs kaikkea mun täällä on rikki, niin ei ole tarkoitus. Ei vaikea. Joo, okei. Joo, minä hyppäsin aika hölmösti sieltä aiheesta nyt takaisin tuonne harrastukseen, mutta lapsen syntymä on ollut sulle sellainen, mikä on niinku putum, räjähdys, alkuräjähdys. Just näin. Joo. Ja sä oot sit niinku siinä hakenut just siellä CrossFitissa ja tällaisissa niinku, kuka se Noora on ja tietysti omaa vanhaa itseään takaisin ja näin, niin oliko se sitten sen jälkeen niinku suoraan kundaliinijooga vai tuliko siinä vielä jotain? Kokeilit sä, löysit sä heti sen? No tämähän on nyt semmoinen johdatuksen polku. Okei. Et kun mä oon kanssa onnettomuudesta asti käynyt fysioterapeutilla. Mulla on sama fysioterapeutti ollut 15 vuotta. Joo. Niin hänen tytär on sitten jooga noissa jutuissa mukana.
Okay. Ja silloin oli semmoista kuin joogafestarit ja on vieläkin siis joogafestivaalit, niin hän antoi mulle ilmaisliput sinne festareihin. Ja sitten löysin sieltä Kehtokoulun standin ja siellä oli Noora, vanha opettajani, ja kuulin kutsun, että Okay. nyt tämä on mun polku. Ja sitten mä ilmoittauduin joogaopettajakoulutukseen ja sitten jäi crossfitti ja Niin, sit se joku... se oli niinku oikeastaan täys niinku käännös. Okei. Että niinku siitä suorituksesta tiputtiin sitten. Hyvin toiseen ääripäähän, joka sitten taas sotki tosi paljon. Läheisethän oli ihan, että mitä nyt tapahtuu, siis mitä täällä tapahtuu, että hei niinku... Joo. Ei ole ehkä ollut niin hyvää yhteyttä ja niin lähellä kuitenkaan, että olisi niin kuin voinut puhua sitä, että mitä minussa oikeasti henkisesti tällä hetkellä tapahtuu. Niin. Ja tietysti sekin on nyt, eihän kaikkienkaan voikaan puhua, kun Ei, kaikki ei ole valmiita ymmärtämään tai kaikki ei vaan vielä ymmärrä. Että se on semmoinen omanlainen suo sit se, että kun näistä puhuu. Kyllä. Et siellä ihmiset toiset katsoo vähän oudosti ja toiset haluaa ymmärtää ja uskoo sinuun. Mutta se on... Ja sitten kun no joo. On aina olemassa se, tiedätkö, sekin, että sulla on ystäviä. Että mitä ne ystävät susta oikeasti haluaa. Että haluaako ne nähdä, että se Noora kasvaa ja kukoistaa. Suurin osa kyllä. Niin haluaisin sanoa. Mutta sitten on osa myös se, että nyt jos tuo Noora lähtee tuosta tonne suuntaan, se ei tulekaan meidän mukana vaikka hypoteettisesti sinne baariin. Me halutaan se Noora, mikä on meidän kanssa, istuu illat tuolla baarissa ja jauhaa jerryä. Just niin. Ja, mutta että, nythän onkin niin, ja sitten niinku, että mitä se merkitsee niille ihmisille, että Noora menee elämässään eteenpäin, jäänkö minä tähän. Niin sitten se on ollut vähän niin kuin, musta tuntuu, että heidän pitäisi niinku kans kohdata itsensä, että no mitäs minä haluan tehdä. Mutta sitten se onkin tavallaan, että pidetään vähän sit Noorasta kiinni, että äläpäs menekään Noora sinne, että tämähän on ihan helmä juttu, että tuu tänne vaan meidän kanssa tänne baariin istumaan, niin ei tarvii heidän itse kohdata sitä omaa turhautumista tai mitä heidän pitäisi kohdatakaan siinä hetkessä. Ja osa itse asiassa oli just noin. Aivan varmasti. Ja sitten totta kai se oli kivuoliasta myös itselleen, että ei niinku osata olla onnellisia, mutta kyllä, noinhan se menee. Joo, se on se osa niitä kasvukipuja. Ja se, että niinku myös omaa siihen luottamukseen ja siihen sydämeen, että tämä on niinku mun polku. Että mä en enää halua mennä sinne baariin. Että se ei ole enää mun juttu. Niinku, et mä haluan mennä tähän puhtaampaan suuntaan, niin sanotusti. Kyllä. Siinä on vaan just se, että kun puhutaan siitä ympäristön tekijöistä, että vaikka sinä haluaisit tehdä ja se uskoisit, että ja juoksen kuukauden päästä maratonin. Veto on kova alaspäin. Just näin. Kaikki muut, sieltä kun tulee, että ei etsiä pysty ja kaikki tällainen, niin se on sitten niinku omalla tavallaan hankala päästä siitä niinku eteenpäin ja eteenpäin. Että toiset vetää alas ja itse kovasti haluaisit touhuta. Saatiin näköjään kalastaja-kaveriksi siihen. Hyvä. Ei se mitään. Se on se, ympäristön tekijät, niin se on vaikea ehkä ymmärtää myös niin kaikkien, että mitä kaikkea siihen kuuluu. Niin, siis sehän on tosi laaja. Joo, että kun ihmiset ajattelee, että ympäristötekijät, että mitä sun sukulaiset tai tällaiset on ja mitä he voisivat sinulle tarjota niin kuin vaikka pinnallisesti. Onko se materiaalia tai niin kuin rahaa ja tällaisia kokemuksia. Mutta sitten niin toikin, että minkälaiset ihmiset sun ympärillä on, että mitä he antaa sulle sinne energiaa tai minkälaisia he on ja mitä he haluaa, niin kuitenkin hekin haluavat sitä omaa juttua ja pitää itsensä niin kuin omassa arvossaan ja ajaa sitten niin kuin niitä ja tiedostamattaan ajetaan sitten ystäviä ja perheenjäseniä ja kaikkea ehkä alas tavallaan. On kokemus jo tuosta. En olisi saanut ottaa ja lähteä viettämään omaa elämääni, että kova yritys oli kyllä siitä niin kuin vetää sinne alaspäin ja tietyllä tavalla. Joo, se on tosi surullista. Että niin kuin ne lähimmäiset siinä hetkessä, joiden kuuluisi olla lähellä ja tukea, niin he ei olekaan tukihenkilöitä, vaan he on jotain muita henkilöitä, jotka haluaa
sulle pahaa just ehkä tiedostamatta. Et eihän ne sitä niin kuin oikeasti tee siinä tietoisesti, vaan että heillä on se oma ohjelmisto ja se omat pelot ja se oma traumapohja siellä, joka ei ehkä anna toisen kasvaa. Tuo oli hyvä pointti, koska siis me olin jo ihan valmis sanomaan siihen, että se todellinen henkilö paljastuu sieltä. Siis tavallaan joo, mutta just se, että eihän hänkään tee sitä tietoisesti, niin ei se kuitenkaan ole sit se todellinen henkilökään, koska se tietoisuus puuttuu siitä. Niin Just näin. eihän se ole silloin, ei kukaan ole silloin niin kuin oma itsensä tai se, mitä toiselle oikeasti haluaa, jos et se on itse tehnyt sitä työtä ja tiedosta. Koska kyllä mä niin kuin uskon ja luotan siihen, että ihminen, joka on oikeasti tietoinen ja elää niin sanotusti hyvässä paikassa itsensä kanssa, niin ei hän toiselle pahaa halua. Ei missään solutasolla. Että kyllä sellainen ihminen haluaa kannustaa ja tukea ja uskoa ja toivoa ja valaa sitä muihin. Niin, nimenomaan, siis just niin kuin sinun kohdalla. Niin kuin, minä uskon, me istutaan tässä, koska me halutaan keskustella, me halutaan jakaa näitä omia juttuja. Mutta se, että me halutaan myös, että muut kuulee nämä ja voi löytää itse siihen sitä jotain hyvää, niin vertaistukea tai mitä se sitten ikinä onkaan, niin kuin ajatuksia. Niin jos me haluttaisiin toiselle pahaa, niin eihän me keskusteltaisi näitä ainakaan tässä niin kuin, sillä ajatuksella, että kaikille, ihan niille tuntemattomille ihmisillekin. Jos jolleen voi pienen tuen antaa, niin se on niin kuin mahtava kokemus saada se aikaan. Just näin. Mutta minkälainen toi sun arki on? Miten sun arkeen kuuluu? Arki on aika muuttuva. Mulla on 3 viikon syklit. Eli ex-puolisoni työvuorolistojen mukaan, jos näin voi sanoa, niin arki pyörii. Okay. Joo. Että miten tytär on sitten kummankin luona ja mitä sitten siihen väliin muodostuu ja kun on ne omat hetket, niin mitä sitten niillä omilla hetkillä eli omalla ajalla tekee. Ja sitten mun tytär on kuitenkin pääsääntöisesti mun luona, että on sitten isällään vaan kun hänellä on vapaita, niin ei sitä loppujen lopuksi omaa aikaa sitten ihan hirveästi ole. Joo. Eli sä koet sun arjen, että siinä on niinku sit sellainen omaakin aikaan tarvitsisi vähän lisää kuitenkin vai miten sä koet sun oman arkesi? No ehkä tällä hetkellä ihan niin kuin ok. Et nyt tuli semmoinen selvä syklisyys siihen 3 viikkoon, että yhdessä vaiheessa oli niin sillisalaatti, että kuka on missäkin. Ja, et nyt se on niin kuin vähän maadottunut ja vähän tasottunut. Niin sitten se on antanut nyt mulle tilaa sitä, että mulle on tullut työni puolesta, ei vaan enää joogaopettajuuden ja ohjauksen puolesta, mutta mulle on tullut henkilöasiakkaita, siis oman henkisen kasvun polulle. Niin nyt se on mahdollistanut sen, että mä voin niinku tukea omalla osaamisella. Olipa vaikea. Niin muita ihmisiä ja sillä kokemuksella, joka mulla on. Niin se on itse asiassa semmoinen niinku tuonut tällä hetkellä merkityksen tunnetta. Okay. Siihen, että se ei ole vaan just sitä arjen sillisalaattia. Kyllä. Selviytymistä tai tekemistä, vaan se on sit niinku mukavaa puuhaa siinä samassa tavallaan. Mutta totta kai se on nyt se ex-puolison työvuorot tuonut sen sitten mukanaan, että ei ole säännöllisiä viikkotunteja joogassa esimerkiksi en voi pitää, koska en tiedä yhtään niinku aikatauluista. Niin se on semmoinen niinku ikävä puoli kyllä sitten. Joo. Eli koet sä muuta sun arjessa sit haastavaksi kuin nää tavallaan, että se joudut tai elät niinku aika pitkälti myös sit sen toisen kalenterin mukaan? No se on oikeastaan ainut haastavin kohta, koska muuten koen mun arjen hyvin ihanana. Okay. Niin, siis just sen takia, että siinä on hyvin paljon kuitenkin iloa, rakkautta
ja semmoista onnea, niin en tietyllä tavalla haluaisi vaihtaa sitä pois. Se on hyvä. Ei siinä ole mitään semmoista pahaa. Se on ihan kiva, että tavallaan on se pieni tai niin kuin asia, mikä rajoittaa, mutta sitten että niin kuin arki muuten tuntuu hyvältä. Ja totta kai arjessa on ne omat haasteensa. Lasten läksyt ja kaikki kiire silleen ehkä. Mutta... Niin, kyllä. Ja sitten omat haasteet oman fyysisen kehon kanssa. Niin. Et mähän on niin kuin loppuelämän kuntoutuja. Sehän on se, mitä joutuu tehdä, että se pienikin fyysinen kunto pysyy yllä, just käden liikkuvuus ja niskahartiaseudun stabiilinen, niin kuin kaikki se, että pystyykö juoksus kannattelee päätä. Ja sehän on niin kuin tosi semmoinen suuri juttu. Niin, niihin menee myös tosi paljon aikaa. Siihen. Joo. Eli kaikki toi niin kuin jooga ja urheilu, mitä teet, niin se ei myöskään nouse ihan vaan niin kuin huvin ja urheilun vuoksi, vaan se on vaan niin kuin pakko, että sulla pysyy niin hyvässä kunnossa ne, että sä pystyt toimimaan sillä tasolla, kun toimit. Kyllä. Okei. No. Just näin. Okei, tää oli hyvä avaus. Sitä en koskaan ajatellutkaan. Ja se tekee varmasti myös päiviä, kun ei paljon kiinnosta se urheilu. Just voi kertoa todellakin. Joo. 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 Mites niin se ei paljon auta sit kuitenkaan ehkä. Onko sulla joku keino, millä siellä pääset eteenpäin? Jaksat touhuta? Tarviiko se sellaista keinoa, kun kyseessä on sit oma terveys niin kuin kuitenkin niin isolla mittakaavalla jo? Kyllä se tarvii, kun mä uskon, että jokaiselle olisi helpompi jäädä sinne sohvalle välillä niitä aikakausia, että kun ei vaan kiinnosta, niin sitten se, että no mulla se on onneksi hyvä, että siellä on just se oman toimintakyvyn ylläpitäminen on suuri motivaatio, mutta silti siitä tulee välillä niitä, että ei. Sitten se menee sinne uhriutumisen puolelle, että miksi mulle on sattunut, miksi mulla on onnettomuus, miksi, että minä niin jaksaa, että kun minä haluaisin olla vaikka kaikki muut, että miksi niin tätä urheilua pitää, että kun tämä on niin kuntouttavaa ja tämä on ylläpitävää, että voi kun voisi vaan välillä kehittyä ja meillä totta kai sitäkin tapahtuu, ei se niin kuin silleen, mutta että sitten ehkä semmoinen ekomieli tulee sieltä, että kun se voisi vaan olla niin kuin paljon nopeampaa ja kaikkea muuta. Niin siitä uhrin viitasta irti päästäminen, se on se, mitä joudun myös tekemään, että miksi on ollut onnettomuus, niin sen tiputtaminen. Ja se on se henkisen puolen juttu sitten taas. On varmasti, joo. Tuleeko siinä paljon sitten sellaista niin kuin myös, en tiedä millä sitä voisi kuvata, mutta tavallaan, että termi puuttuu, mutta niin kuin, että miksi sun piti mennä sinne autoon sinä päivänä? Onko sulla sellaistakin näistä? Niin kuin... Joo, okay. On. Mutta se on ehkä semmoinen käsitelty juttu. Ja, joo, et se on ehkä enemmän tullut sit oon saanut apua siitä niin kuin joogasta ja joogafilosofiasta ja sielullisesta ajattelusta. Että ne on sit niitä korkeammasta tietoisuudesta käsin. Että miksi näin kuuluu tapahtua, niin sit sen ymmärtäminen niin tuo kiitollisuutta. Niin, on se ollut tietysti iso shokki ja muuttanut sun elämää ja vaikuttaa sun elämään, mutta että se on myös tehnyt sinusta sen, kuka sinä nuortena olet. Et siis siltä kannalta minä näkisin itse sitä kiitollisuutta siinä, mutta samaan aikaan ehkä itse on kuitenkin vielä olen itselleni niin ankara, että mulla on heti saman tien sellainen, niin kuin, että tiedätkö, se mitä jos, että se jossittelu ja sitähän ei pitäisi olla, koska ei siitä ole mitään hyötyä. Se on ollut ja mennyt ja pitää osaa jättää, mutta kyllä mulla jotenkin silti herää kysymys, että onko sulla niinku sitä mitä jos tavallaan? Että... On, että mitä jos. Ja kyllä se on aina se oma prosessinsa, että siitä niinku pääsee irti. Että nyt ei jossitella, että tämä ei ole se hetki. Ja joo. Ja se on etenkin tässä juoksussa, niin mä huomaan, että se on semmoinen pidättelevä osa mulle just noilla pitkillä matkoilla, että no mitä jos mun niska kipeytyy? Mitä jos mien seuraavana päivänä pääsen sängystä ylös, koska niska on niin kipeä? Että se on niinku semmoinen, se pitää jalat maassa, se pitää hyvin maadottuneena ja tietoisena siitä omasta kehosta, että mitä voi tehdä oikeasti sen kehon kanssa, koska sit jos se on se niska kipeytyy ja menee tilttiin,
Mutta sitten siihen tulee just se turhautuminen, että vitsi kun ei edes koko niskaa. Tai vitsi kun ei edes koko hartiaa. Mutta se ei ole sitten niinku tavallaan, kun jos puhutaan pitkästä matkasta juoksusta, niin siellähän tulee, että seuraavan päivän ne jalat ei välttämättä Just toimi. niin. Että, niinku, mutta se ei ole sitten tietenkään niinku sama juttu, kun se niska menee. Ei. Ei. Et se on, kun se on sit vielä niin toimintakyky alaspäin, kun se on sitä, että kun sä et pääse sängystä. Niin, kun se on niinku ihan silleen, Aivan, joo. että mikä valuutta ja pää ei käänny mihinkään ja sitten menee tilttiin tänne lapaluihin asti ja sitten ei kädet toimi. Okei. Eli sitten se on niinku lottovoitto, jos pitkän matkan juoksun jälkeen jalat on pelkästään kipeät. Just näin. Sitä haetaan. Just sitä, se on mun tavoite. No niin, just hyvä. Joo. Miltä se on sit niinku tuntunut nyt, esimerkiksi nyt kun olet juossut näin pitkiksi, niin oletko sä säilynyt ilman niskakipuja ainakin? No just eilen kun juoksin sen pitkästä aikaa, niin nyt mä tunnen, että on vähän täällä, mutta ei niin pahasti, että se nyt häiritsisi. Mutta tunnen, että sitä on vähän juossut silleen, niin, joo, tiedätkö, jännittäen. Mutta pikkuhiljaa taas siitäkin on sen verran aikaa, kun on viimeksi juossut, kun mulla oli tässä pieni tauko, niin mulla on vahva luotto kuitenkin mun kehoon. Joo, hyvä. Ja siis en epäile sun tietämystä ja ajatuksia, kun juokset tuolla, mutta oletko kiinnittänyt huomioon sun hartioihin, niin kuin missä ne on? Joo, pitää kiinnittää. Okei, joo, hyvä. Joo, just tämä, että kun mullahan meni kans jäkitin ja niskat jumissa aina, että sitä omaa jäkitystä, niin ja sitten ylipäätään kun hartiat vähän kuin painaisit alas. Joo, tiedätkö, että niin kun saat ne rennoksi. Ja niska niin, pitkäksi, hartiat rennoksi. Just saat sen niin kuin kaiken auki, niin siis sunhan tippuu sykkeet ja hengitys on ihan eri ja saadaan se oikein juoksuasento sieltä esiin, mutta niinku, se on jo, että just juoksussa on paha, että vähänkin jos alat jännittää ja varsinkin jos sulla on se juoksu viivi siinä, että sit vielä se siinä hölskyy ja jännität sitä vähän ehkä paikalleen, niin pitäisikö olla fiksuja ennen kuin puhutaan vaikka, että juostaan se 80 kilometriä, niin laitetaan se liivi sit siinä kohtaa heti, kun vähänkin tuntuu, että se liikkuu huonosti siinä niin kuntoon, että se kostautuu kyllä pitkillä matkoilla niin heti. Kyllä. Jonkun mä nappasin nyt tuolta, mutta se nyt se meni tohon, johonkin se nyt meni. Nyt mennään takaisinpäin, kyllä. Mennään vaan. Niin siis siihen just kehotietoisuuteen ja siihen kuntoutumiseen ja siihen juoksuasentoon. Niin se on just se, mitä mä joogassa ja pilateksessa ja sitten kehitin tämmöisen kuin Modern Movement and Meditation. Niin se on nimenomaan just tähän, että mullakin täytyy olla niin hyvä se juoksuasento, syvät tukilihakset, että ei pääse lässähtämään, koska muuten tulee just niskaa, paine ja kaikki, vaan niin, että hartiat on alhaalla ja ranka on pitkänä. Niin se on ehkä enemmänkin just kehittynyt tämän juoksun kannalta, että miten mä saan hyvän tuen mun kehoon, jotta mä jaksan kantaa itteni. Elikkä näissä treeneissä, mitä on, niin sit niinku tavallaan sinne syviin tähdätään. Mutta myös pinnallisia, koska me ollaan kokonaisuus, mutta lähtökohtaisesti kyllä. No niin, ne lihakset, mitä siellä CrossFit-salilla ei tiedetty olevassakaan. Joo. Modern Movement Meditation. Onko siinä vai onko se niin kuin vaan? Ja. No niin. Haluatko kertoa siitä enemmän? Miten se sinne olet ajautunut? Miten sä oot sellaisen lähtenyt luomaan? No se on just sen kokonaisvaltaisuuden puolesta ehkä lähti tulemaan ja myös sen ajallisen puolesta, että okei, että mä tarvin hyvän tuen mun kehoon, että mä pystyn juosta, mutta sitten mä haluan myös rauhoittua ja rentoutua. Ja sitten kun mulla on tytär siinä arjessa, että mä en voi ensin tehdä vaikka pilatesharjoittelua ja sitten mä hyppään joogaa ja meditoimaan ja jotain, että sit pitäisi vielä juostakin. Niin, kyllä. Joo. Et miten mä saan niinku tämän kaiken semmoiseen arjen toimivaa pakettiin. Joo. Ja siitä syntyi Modern Movement and Meditation. Et tässä. Et nyt me tehdään tätä ja sitten sen jälkeen on pieni hetki joogalla ja rentoutumisen ja meditaatio. Mitäs teillä on muuten toimintaa nyt? Mistä tällaiseen pääsee käsiksi? Nyt ikävä kyllä tällä hetkellä missään. Okei.
kuten aikaisemmin sanoin, niin ei ole nyt viikkotuntimahdollisuutta. Aivan, joo. Totta. Joo, niin se on nyt semmoinen, että mitä on miettinyt. Mutta koska nykyään meillä on teknologian ihmeellinen kausi, Joo, kyllä. niin se vetää mua hirveästi puoleensa, että mä haluaisin nyt sen kameran ja kuvausvehkeet silleen kuntoon, että saisin sitä kautta ihmisille tuotua mahdollisuuden kokeilla ja tehdä ja saada sen liikunnallisen ilon, mutta myös sen henkisen yhteyden itseensä. Okei, eli haluaisit tehdä niinku sellaisia niinku videoita valmiiksi, mitä jakaa, vai niinku sellaista live-hommaa Valmiiksi. Okei. Minkälaisen kameran sä tarvit? Kiitos, just niin. Ota vaan, siellä se on. Joo, Vaan se just toi näin. kumppanin mukana palautuu taas tähän maahan, niin Just saa, näin. sen saa kyllä lainata sieltä ihan koska vaan. Tai jos on jotain omia juttuja tietysti, niin pidä vielä etu siellä, mutta muuten niin ota pois vaan. Okei, kiitos. Mut joo, kyllä ajatus vähän, että olisiko se semmoinen niin kuin YouTube-kanava-tyyppinen vai sitten olisiko se joku kurssimuotoinen, että ottaisi jonkun kurssialusta, johon sitten laittaisi ja siitä sitten pienen maksun vaikka. Niin, tämä kuulostaa siis minusta niin kuin fiksulta ja sitten tietenkin aina niitä voi laajentaa, että löytää kuulijansa, katsojansa, niin voi sitten miettiä vaikka niitä viikkotunteja taas myöhemmin, että eihän varmaan ole haudattu kokonaan pois kuitenkaan. Ei ole kokonaan. Joo. Se kohtaaminen on kuitenkin myös niin tärkeää elämässä ja ihmisille. Niin. Ja totta kai tytärkin kasvaa tuossa koko aika, niin sitten tulee se hetki, kun hän pärjää sen aikaa yksin. Kyllä. Niin. Se on osa kasvua ja kasvatusta. Just näin. Kyllä. Kauheita vauhtia ne kasvaa. Niin kasvaa. Ja itse vanhenee. Me ei kasveta enää tai toivotaan, että ei kasveta. Niin, se just on näin. leveyssuunta muuten. Niin. Näin vaan vanhetaan vaan. Joo. Okei. Joo, en mä ajatellutkaan, että se on tosiaan ne viikkotunnit on nyt sitten jäänyt pois. Muistan tuossa kesällä teillä oli, tai sä teit niitä. Teillä oli silloin torstaisin aina se. Joo. Sen minä muistan. Toki on nyt silleen, kun on Kundalini-joogaopettaja, Yin-joogaopettaja ja sitten terapeuttinen ohjaaja, niin ja teen vapaaehtoistyötä Mannerheimin lastensuojeluliitolla, niin sekin on sitten semmoinen oma juttunsa, joka vie oman osuutensa. Niin olen ollut nyt esimerkiksi meidän lukioihin taas pitämään tunteja lukionuorille. Ja niin kuin tämmöisiä on, mutta ne on sitten just siellä päivällä. Heitä. Niin, lapsi on Niin. koulussa, niin sielläkin voit käydä koulussa. Just näin. Kyllä. Niin sit siinä on ehkä semmoista vaihtoehtoa, mistä voin valita, että nytkin menen sitten lukioon pitämään ihan yin-joogaa, että koska he tarvitsevat sitä rauhoittumista niin paljon. Mietin tuossa just siis samaan aikaan, että siis kaikki mitä sä teet, niin on tuollaista niin kuin ihmisläheistä ja ihmisiä auttavaa työtä, että on niin kuin sinänsä kiva ja varmasti niin kuin antaa paljon ja välillä varmaan on tosi kuormittavaakin kyllä. Miten tällaiset niin kuin lukiolaiset sun muut, niin lähteekö ne silleen kivasti mukaan vai? Itse asiassa niin kuin tosi hyvin. Mä koen sen niin, että se on ohjaajan energia, kun se luo tilan. Okei. Totta. Mä oon vähän niin kuin tilan ylläpitäjä siinä vaiheessa. Kun mä menen sinne liikuntasaliin, niin mä luen tilan ja mä oon tilan ylläpitäjä. Ja kun he tulee sinne tilaa, niin he tuntee jo sen energian, niin se rauhoittaa jo suurimman osan hermostoa. Toki siellä on heitä, jotka on epävarmoja ja siitä syystä ei halua laskeutua. Mutta nuoret on niin avoimia vastaanottavaisia, että todella. Ja on tullut paljon kiitosta siitä, että sen kokemuksen antamisesta siitä oikeasti rentouttavasta hetkestä, koska sit he voi kantaa sen mukanaan sinne elämään, niin kuin mä sain silloin reilu 20-vuotiaana Kundalini-joogatunnilta sen kokemuksen, jonka mä muistin sit tyttäreni syntymän jälkeen. Niin samalla tavalla, että jos he nyt saa sen kokemuksen täällä nuoruudesta, siitä rentoutumisesta ja rauhoittumisesta,
niin sitten he voi muistaa sen joskus, kun heillä on hankala tilanne, että hei, että täältä se tuntui. Täältä se tuntui, kun sain olla ihan rauhassa ja mulla ei ollut hätä mihinkään. Joo. Ja itse jotenkin koen, että kun olisin saanut siihen omaa suorituslapsuuteen sen kokemuksen, niin siis se olisi ollut tosi rikas ja merkittävä. Joo. Että hei, että nyt mä saankin olla. Koska kun ajatellaan nykyajan lukiota, niin sehän on tosi haastava. Suorittavaista. Joo. Niin tämä maailman kokonaisuus. On, ja mikä paine nuorilla on. Joo. Niin se on niinku, he saa paljon siitä, kun he vaan uskaltaa antautua ja ottaa vastaan. Siis toihan on sinänsä tosi mahtavaa kuulla, että nuoret niin kun on mukana, että sitten tulee vaan se, ehkä se oma epävarmuus tai tällainen niissä, vaan että ei ole sitä, niin kuin, että kun välillä tuntuu, että näitä juttuja katsotaan vähän kierroon, niin sitä ei sieltä nuorista sitten ehkä tule kuitenkaan toivottavasti. Ja kyllä loppujen lopuksi jokainen ihminen haluaa tehdä jollain tasolla parhaansa, mutta se vaan on kiinni siitä tietotaidoista Totta. Ja omasta lapsuudesta. Mutta nuoret vetää tosi paljon jo puoleensa, että heitä mielelläni auttaisin enemmänkin. Okay. Niin. Ja se on sitten kun alkaa aika antaa niin kuin periksi, niin täytyy myös niin kuin suunnata tuonne kunnalliselle puolelle ja kouluihin, niin kuin, että vetäisi niitä liikuntatunteja ja tällaisia esimerkiksi. Joo. Sehän voisi olla tosi hyvä nuorille. Todella. Ja ehkä tähän kävin nyt viime talvena sitten Itä-Suomen yliopisto sitten tämmöisen lasten ja nuorten psyykkisen hyvinvoinnin niin kuin perusopinnot sitten tukemaan tätä jo valmiiksi olevaa taitopohjaa, niin sillä sai jonkun paperin sieltä niin sanotusti pois. Vaikka tyttäreni siihen sanoi, että äiti, että miksi sä kuuntelet noita luentoja, kun sä tiedät nuo asiat jo. Niin, aina voi oppia uutta. Kyllä. Jos ei sieltä, niin ainakin tästä. Jollain tasolla aina voi oppia uutta. Tästä? Mistä? Mistä tästä? Sieltä? Kaikesta. Niin, joo, siis tämä on minusta ollut siis, mitä mä teen tässä. Mahtavaa, kun siis minä myönnän, että mä en tiedä yhtään mitään tavallaan, että se on minusta se hyvä lähtökohta. Ja sitten kun tässä tapaa ja kohtaa ihmisiä ja keskustelee, niin se tulee joka kerta aina oppii ihan uutta. varmaan. Tämä on niinku siis niin mahtavaa, siis mä tykkään tästä sen takia niin paljon, että joka kerta uusia ajatuksia ja niinku oppii uutta, oppii ymmärtämään jossain tasolla uudestaan. Sitten me menen sen jälkeen editointipöydälle ja taas me kuuntelemme asiat, me opin taas uutta. Ja siis musta tuntuu, että siis mun on varmaan tehtävä, että kun mä teen näitä jaksoja, niin sitten myös niin kuin tavallaan klippejä, sellaisia pieniä videoita sieltä, ajatuksia sieltä niin kuin editointipöydältä, kun kuuntelee uudestaan siinä. Joo. Siis, tää on vaan, kun mitä enemmän jotenkin lukee ja oppii, niin sitä enemmän sitä ymmärtää, että loppujen lopuksi kun ei tiedä yhtään mistään mitään. Että on niin pieni tämän maailmankaikkeuden edessä. Niin. Ja se, että suostuu olla pieni ja nöyrä, niin sehän on just se paikka, niin kuin, kyllä. Mistä voi tehdä asioita. Joo, ei kato, me ei ole täällä opettamassa ketään niin sanotusti, mutta mä voin olla itse opiskelemassa tässä ja jakamassa. Puhuin siis ylipäätänsä just ymmärrän, sitä, että se on just, tai kun itse olen huomannut sen, että niin, kun tietoa on niin valtavasti. On. Oikeesti. Me ollaan kaikki siis oppilaita. Just näin. Tätä me niinku hain sillä, vaikka itse siihen heitinkin tuossa. Kyllä. Joo, että ei se... Niin. Oppilaista tulee opettaja, mutta sitten taas opettajasta tulee oppilas ja sitten se taas pyörii. Et siinä on se oma oravan pyöränsä. Et se, just näin. Se vaikuttaa. Minä käyn tuolla viikon Lapissa ja tulen tänne taas nuotiomiesten tarinoita kuuntelun jälkeen. Mä oon oppinut taas uutta ja mä oon taas antaa sulle jotain ja siinä viet sen eteenpäin. Et se on niin pitkä verkostokin sit loppupeleissä, miten se toimii. Että ja tieto liikkuu ja opitaan kaikki toisiltamme. Silloin kun on valmis kuuntelemaan. Just näin. Ja jotenkin mä itse koen sen niin, että se vaatii sitä nöyryyttä, että suostuu mennä takaksi sinne oppilaaksi niin sanotusti. Kyllä, joo. Ja se ei ole kaikille ihmisille ihan päivän selvää, että
Et jotenkin koetaan, että sit kun mä oon aikuinen, niin mä oon jotenkin valmis. Vaikka siinä kohtaa se oppiminen alkaakin. Että sit suostuu taas mennä sinne oppilaaksi. Sitäkin mä oon huomannut, että, siis, että jos ihmisten kanssa puhuu, niin väli kuulee, niin sanoo, että kyllä mä tämän tiedän. Okei. Ei puhuta siitä enempää, että mä en pakota sua kuuntelemaan, mutta no, siinä on vielä kivinen polku edessä sen jälkeen, että yleensä omalla kohdalla olen ainakin niin kuin jälkikäteen miettinyt, että jos mä luulen tietäväni jotain, ja varsinkin jos me kiellään jotain niin kuin jatkamasta, että hei me tiedän. Se on se, mitä pitäisi just kuulla. Niin, sä oot nimenomaan juoksemassa ihan täysin seinää päin, että romahdus tulee kohtaan. Just näin. Joo. Väliin se vaatii sitäkin. Niin, se on kyllä ihan totta. Joo, että se on muuri, mistä pitää mennä yli ja siitä ei vaan mennä yli ennen kuin on valmis mennä siitä yli tai tarpeeksi pohjalla menemään siitä ali tai jotenkin. Just näin. Toi on mulle se kohta, että jos mä kierrän joogamattoa kuin kissa kuumaa puuroa. Joo. Se on se kohta, kun mä tiedän, että mun täytyy mennä sinne. Joo, kyllä. Koska mä välttelen sitten. Sitten mä lähden touhuun jotain muuta ja se on ihan sitä välttelyä. Ja sitten mutta se on välillä niin haastavaa. Joo, minä teen samaa, mutta minä ravaan kotioveneessä. Sohva ja kotioven väliin, että minä nyt lähden sinne mettään. Ei tässä. Ja sit se on siis yleensä ongelmat on enemmänkin just siinä, sit se kello on tietysti jotain niin kuin sellaista, että hei, pitäisi olla nukkumassa. Nyt on niin paha jotenkin, että pitäisi saada tämä ulos, mutta että jos me jään tähän makaamaan, niin tämä menee seuraavat 2 tuntia todellisuudessa siihen, että pyörit ja ajattelet, mutta sitten, että jos sä painut siitä ovesta ulos, tunti kävelyä, puoli tuntia kävelyä ja se on siinä. Ja sitten multaaminen sun ajatukset on kaikki lähtenyt tämän metsän rauhan ja just tällaisen näin. Kanssa. Niin, se välillä välkeä lähtee siitä ovesta ulos. On. Mikä siinä onkin? En mä tiedä. Pelottavaa. Kun se tietää, että se on niinku se juttu. Se on se juttu, kun siitä lähtee. Niin sit se kuitenkin helpottaa, mutta sitten siihen tulee se joku kun en mä jaksaisi. Niin, toi on muuten hyvä kysymys, että miksi sitä niin sit kuitenkin on, että ei jaksaisi. Tavallaan, että sekin sanoo, että pyörit kuin kissa joogamattoa ympäri. Että mikä siinä on, että siihen ei sitten niin mene tai lähe, kun tietää. Ollaanko me laiskoja vai mistä se on? Niin, ehkä se on se jokin osa kuitenkin vastustaa sitä, koska mä itse koen sen niin, että aina niinä hetkinä, kun mä kierrän sitä joogamattoa, niin siellä on jokin, joka haluaa tulla näkyväksi. Ja mä tietyllä tavalla väistelen sitä viimeiseen asti. Niin, kun se voi olla myös raskas kokemus. Niin, se ei ole välttämättä kivaa. Joo. Niin sit se, että no mulla ei ole nyt ei minä halua ottaa nyt tätä vastaan, minä en halua kohdata, koska niin sit tulee semmoinen, koska se kohtaamenenkin vaatii kuitenkin sen oman ajan ja paikan. Se on energiaa viemään oikeasti. Se itsensä kanssa työskentely niissä hommissa. Niin välillä olisi kiva voi vetää vaan happeakin ja se vaan olla tässä hetkessä eikä aina vaan niin kuin tehdä sitä työtä itsessä tai jotenkin. Mutta sitten taas toisaalta siinä on se, että kun sä et mene siihen, niin se paine kasvaa. Joo. Se paine kasvaa ja sä voit sitä vältellä, mutta sitten on se sitten joogamatto, juoksulenkki tai mikä tahansa, niin sit, kun sä meet, niin se paine loppuu. Joo. Ja sitten se voi käydä just niin, että se on tilta 8, että en lähde sinne ulos enää, pyörit siinä ovenneessa ja sitten se on tilta 10, ja se on pakko lähteä kuitenkin. Että. Just näin. Kun olisin kuunnellut itseäni aikaisemmin. Olisin päässyt helpommalle ja saanut yöunetkin. Just näin. Tai ei välttämättä helpomman, mutta se, että jos tulee se niin sanottu ehkä romahdus tai tunteiden purkaus, mikä se onkaan sit vaikka siellä metsässä tai jotenkin se aha-elämys, niin vaikka se olisi kuin rankkaa, niin ajallisesti se luultavasti vie siinä hetkessä tosi vähän. Just. Energiallisesti se vie tosi vähän, mutta se, että mitä se purkaa sinusta, niin se on jotain niin suurta kuitenkin tavallaan, että voisi ajatella, että miksi se on niin vaikeaa, että kun se helpottaa niin paljon loppupeleissä. Kai siellä on se joku inhimillinen osa, voi kutsua tätä ekomieleksi, joka yrittää olla sitten niin hyvä ja tietävä, että ei tarvitse kohdata tommosia juttuja tänään. Ei, kyllä. Kyllä tää on hyvä näinkin. Joo,
Tää on hyvä Uudesta näin kasvaa. Niin, tää on hyvä näin me kierrältä mattoa pari Just tuntia. niin. Joo. Kympin lenkki vai 10 mattoa ympäri. Just näin. Se on joo, toi eko on oma maailmansa aina. Sen kanssa saa tehdä omat temppunsa sitten. Ja se on siis oikeasti painii. Joo, just näin. Ja se on ehkä se tyyppi mielenosa, joka vie sit sinne suorittamisen tai välttelyn tai hyökkäävyyden maailmaa. Se epävarma osa meistä. Epävarma. Siis nyt mä yhdistin sen taas aikaisempiin keskusteluihin, että niin toi epävarmuus ja ego, nyt kun tulee samaan, niin ymmärrät varmaan käsityksen yliajattelu. Näetkö, että se tulisi ekosta kanssa? Sitten niin kuin yliajattelu. Mistä se sinusta voisi tulla? Joo, ja se on ehkä varmaan se, kun mä sanoin tässä ihan alkuun sitä, että eilen siellä lenkillä ollessa niistä epäonnistumisen pelkoa. Niin sehän on se, ekohan sitä luulee epäonnistuvansa. Niin koska silloin hän on huono. Joo, Aivan. koska sitä voi tapahtua tätä ja sitten, että sehän on hyvin kaukana luottamuksesta. On, joo. Siis miten me en tuossa saman tien silloin tajunnut, koska just nimenomaan puhuttiin siitä, että pitäisi elää hetkessä silloin, kun puhuin yliajattelusta. Ja nyt sit puhuttiin heti tuosta, että eletään hetkessä, mutta en yhdistänyt siihen yliajatteluun saman tien. Sitähän se nimenomaan muuten on. Joo, totta. Niin se, mitä eilenkin tein siellä lenkillä, niin mä painin oman ekoni kanssa. Et se on ihan ok, että jotkut olla jo huono. Joo. Siis kenen mielestä sä olit huono? Omasta itsestäni. Niin, just näin. Sehän se. Et kyllä se on se just se, että minä vastaan minä. Ja se on varmaan nyt just se kokemus sitten, mikä tulee niinku ihan konkretisoitumaan keväällä siellä karhunkierroksella, että kuin paljon sitä ajatustyötä sit saa itsensä kanssa tehdä. Sepä se. Että ei lähde sinne rikkomaan itseään, ei lähde että se pysyy hyvällä tavalla paketissa. Niin, että pitää antaa kaikkensa, mutta olisi kiva seuraavan päivän, kun vielä ei tarvitsisi mennä lääkärin kautta polvileikkaukseen tyylillä. Että, just näin. Tai sun kohdalla just muitakin vaihtoehtoja on, mitä joutuu miettimään ja varmasti, mutta... Olen itse asiassa miettinyt, että ottaisin niskatuen sinne mukaan ihan varmuuden vuoksi. Sitten jos tuntuu, että ei jaksa päätä kantaa, niin sitten niskatuen. Sä oot sinne 80-selle. Minä pudotan sen 5-5. 5-5. Mutta eikö siinäkin saa oman jutun jonne? Muistaaks ne väärin? Oman huoltokassia. No jos ei saa, niin ehkä sen saa järjestettyä kuitenkin sinne, kun kyseessä on tommoinen. Mä uskoisin, että niin kuin tavallaan, että sulla olisi vaikka sitten 30 kohdalla tai jossain siellä huoltopisteellä se odottamassa. Kyllä. Koska oma huoltohan on sallittu, mutta joo. Se on tietysti, ei vielä tiedetä ketä meitä lähtee ja kuinka paljon, niin, että missä matkoissa, että kuka juoksee missäkin ja mihin aikaan, että onko meillä huoltohenkilöitä. Joo, mutta se oli mun vyssäriltäkin semmoinen suositus, että ota sitten se kauluri, niin sitten ei ainakaan tyssää siihen, että jos tuntuu, että niska alkaa väsyä, ettei jaksa pitää päätä, niin sitten saa vähän niin kuin lepuutettua ja vähän vaikka käveltyä ja ottaa semmoisen pienen breikin ja tasaantumisen. Tunti unta ja periaatteessa sekin olisi mahdollista. Nukkuuko vuorokauden ja sitten siellä pusikolla. Joo, aivan. Mun unella kerran kun nukahtaa, niin varmaan herää. Ai joo, okei. Sehän olisikin joo. Nyt miten meni kisat? Ihan hyvin, että päätin ottaa 5 minuutin torkut tässä 50 kohdalla ja hupsista. Nyt heräsin siihen, kun raatopussi otti mukaan. Jostain. No, se jää nähtäväksi. Sitä on niin vaikea jossitella, mutta jos tietysti on tollaisia juttuja, niin kannattaa ottaa huomioon ja varautua niihin. Tuntuu, että on tullut hirveästi asiaa pienessä tai valtavasti kaikkea. Niin. Tää on nyt hypitty taas tälleen kivasti, että mennään aiheesta sinne ja tänne ja tonne ja takaisin ja puhutaan arjesta ja puhutaan metsästä ja liikunnasta ja sitten taas. Niin, miten sun voimavarat?
mitä sä pidät sun elämässä voimavaroina? No ensimmäinen tulee se liikunta. Liikunta. Niin, onhan se niinku se, että kun on hyvä kunto, kun kunto käsittää myös sen hermoston kunnon, niin kyllähän sitä jaksaa enemmän. Jaksaa enemmän painetta, ei haittaa, jos lapset vähän nahistelee kotona, kun on siis sitä hermostollista joustavuutta sieltä. Niin, kun myös siinä urheiluun pystyy purkaa just sitä painetta. Että jos sä makaat passiivinen sohvalla, niin sä oot nimenomaan passiivinen ja sä et enää jaksaisi nostaa siitä sohvalta, niin sit kaikki mitä siellä ympärillä tapahtuu kiukuttaa, jos joutuisi tekemään jotain, puuttumaan johonkin. Niin kyllä. Se on iso vaikutus. Sen takia se on niinku, kyllä se tietää, mikä vaikutus sillä on, niin kyllä se itsessään on jo se motivaatio, niin kuin aikaisemmin puhuttiin siitä, että saa lähettyä sit sinne ulos. Niin, koska se on voimavara, loppujen lopuksi se on. Kyllä. Ja silti sinne ei ole helppoa lähteä. Sekin on siellä taas. Joo. Ja voimavaroista, niin totta kai ne kannustavat ihmiset, hyvät ihmissuhteet. Puolisolla on ihan tosi suuri merkitys, että miten hän tukee ja on ja kuuntelee ja niin. Sitten mulla on tällainen vähän niin kuin, en tiedä, en saa vastata erikseen tai sit saa vastata vaan toiseen, mutta että mitä Noora oikeasti haluaa tai onko sinulla unelmia? Mitä Noora haluaa? Ja onko unelmia? Toi on hyvä kysymys, koska mä oon ehkä tällä hetkellä elämässäni semmoisessa risteyskohdassa, jossa en osaa suoraan antaa vastauksia noihin. Vielä puoli vuotta sitten olisi varmaan tullut apteekin hyllyltä. Mutta nyt myös tuntuu, että ne on jollain tavalla liian pinnallisia tai jotain muuta. Niin, että mitä minä haluan kokea. Niin, en tiedä. Okei. No sit jätetään hautumaan. Joo, siis mä oon oikeasti semmoisessa kohtaa elämässä, että en tiedä. Päivä kerrallaan läsnäolossa ja minä jollain tavalla luotan siihen, että ne kristallisoituu sieltä, että mitkä on mun tulevaisuuden niin kuin jutut ja haaveet. Mut jollain tavalla haluan yhteisön tai perheen tai silleen, että näen ihan silmissäni, että kaikilla on kivaa ja kaikki voi hyvin. Ja haluan tuoda ihmisille hyvää oloa. Oli se sitten henkisen kasvun tiellä tai liikunnan saralla tai jotain. Niin se on ehkä semmoinen siemen, joka on siellä pohjalla, mutta se miten se nyt lähtee kukkimaan, niin en tiedä. Niin. Tuleeko siitä koivuva mänty? Niin. Tai joku muu kukkanen. Joo, ei kai sitä tarvii aina ollakaan ihan varma. Ja sitä kun itseä tutkii ja etsii, niin se voi muuttua ja kasvaa nämä ajatukset ja tälleen. Joo, mun tuli semmoinen pieni hetki, että mun täytyy antaa joku tähän, mutta sitten mä silleen, että no en minä nyt anna, koska jos niin, just se, jos ei oikeasti ole tässä kohtaa mitään, niin hyväksyn sen myös itsessäni, että on elämän risteyskohdassa. Voi ajatella, että mitä oikeasti Noora haluaa, niin sitä ei mut unelma olisi niin kuin olla ihmisläheisessä hommassa auttaa ihmisiä kuitenkin. Että se on vielä se siemen. Just ehkä. Näin. Mitä haluaisit muuttaa tai antaa maailmalle? Tai voi tiputtaa se niin kuin pienempääkin mittakaavaa. Mutta... Mitä haluaisin muuttaa tai antaa maailmalle? Millä tavalla siis muuttaa? Muuttaa maailmaa vai? Tämä on kysymys, mikä on sun päähän. Miltä se sinusta kuulostaa? Sehän näissä on hauska just kato, kun... Mitä haluaisin muuttaa? Mitä sulle tulee eka mieleen ajatuksella? Meille tuli ensimmäinen Patanjalin Jooga Sutra tuli mieleen. Mikä se semmoinen on? Se on vähän niin kuin moraaliset, tai voidaan sanoa, että käytöstavat. Okei.
mitä niin kuin, jossa ensimmäinen kohta on, että ei väkivaltaa. Joo. Ja, Sehän on erittäin vahva, hyvä lähtökohta. joo, ja se on ehkä katsoa tätä nykyajan maailmaa, joka on tosi väkivaltainen. Niin se, että kun ihmiset haluaisin muuttaa sen verran maailmaa, että kun väkivalta vähenisi. Koska se on kaukana rakkaudesta. Se on kaukana rakkaudesta. Kyllä. Joo. Okay. Nyt tuli ihan semmoinen, niin kuin me ollaan istuttu ennenkin tunne. Okay. Joo. Okay. Joo. Niin, joo. Ja sitten se, mitä minä haluaisin antaa sinne maailmalle, niin se on ehkä just sitä rakkautta, jotta sitä väkivaltaa ei olisi. Koska koen sen niin, että väkivalta on rakkauden puutetta. On, ja paljon muutakin. Joo. Mutta suurimman osa on Joo. rakkauden puutetta. Joo, se oli hyvä vastaus. Oletko onnellinen? Olen. Olet. Olen. Se on siinä. Ei enempää. Et halua kommentoida. Siis, joo. en tiedä, voiko sit kommentoida Ei enempää. sitä tarvitse perustella. Niin, kun se on yksinkertainen, että olen. Minä olen jotenkin semmoisessa kohtaa, hyväksyneen kohtaa, että mun ei tarvitse tietää, mun ei tarvitse suorittaa, mun ei riittää, että olen. Ja se antaa kyllä mulle vastaukset tulevaisuuteen ja siihen. Että se on jotenkin niin suora, olen. No, siinä on hyvät lähtökohdat tolle vastaukselle, olen kyllä. Joo. Kiitos. Ei, tykkään tosta, että siis totta kai se riittää vastauksesta olen, mutta että, koska minä olin aika varma, että sä osaat sanoa sen muutakin, niin se voi antaa ihmisille myös ajatuksia, että jos joku kysyy itseltään, olenko onnellinen, niin että miettii, että mistä sitä lähdetään miettimään. Niin, siis olen, mutta totta kai siellä on nyt, siis voisin jatkaa sitä silleen, että mutta. No ei se mutta-sanan jälkeen, sitten se olen jää kokonaan pois mulle aina. Että. Joo, mutta sieltä tulee se pieni mutta siihen, että totta kai sitä toivon, että mun keho just pysyy niin kuin siinä hyvässä, että mulla on sitä tilaa ja aikaa kuntouttaa ja tehdä sitä liikunnallista puolta. Että sitten sieltä tulee niin kuin tämmöisiä, mutta toivon, että voisin antaa enemmän kuin tosiaan kun oon siinä, vakuutusyhtiö maksaa mulle ansitulokorvausta ja mä en saa hirveästi sen päälle tienata mitään. Niin siellä on se pieni toivo, että voi kun mä voisin tehdä enemmän. Ymmärrän, joo, kyllä. Ja se on se pieni mutta. Mutta ei se, silti se on se olen. Just näin, ja se riittää, että se, olen. Että sulla, haluaisitko vähän jotain vielä muuttaa tai mennä asioissa jotenkin eteenpäin niin sanotusti tai tällaisia niin kuin taas, niin eihän ne vaikuta välttämättä siihen tähän hetkeen, että olen. Että ne on siellä, mutta ne ehkä tulevaisuudessa tai asioita, mitä voidaan selvittää, mutta ei just nyt myöskään romahduta sinun sanaa olen. Joo, ei. Just näin. Tuo oli hienosti sanottu. Ei romahduta sanaa olen. Kyllä. Kiitos tosta. Tää oli mulle nyt sellainen. Tulen käyttämään tuota. Tätä voi miettiä moneskin kohtaa. Just näin. Niin kuin monille eri sanoille. Ja nyt mun jotenkin lähti taas sinne niin kuin siihen suorittajalapsuuteen, että kun silloin en ole ollut, en voi sanoa, että olen onnellinen tai jotain. Että siellä on ollut paljon perheen sisäisiä ristiriitoja ja että se oleminen on jäänyt. Niin nyt olen ja saan myös luvan olla. Toivon hyvä, että saat luvan olla, että tunnet myös sen. Joo, hyvä. Joo. Kyllä. Saat olla ja itsesi ja tehdä, tutkia itseäsi ja olla Noora. Just näin. Tai etsiä kukaan Noora, jos vielä sieltä välillä tuntuu siltäkin varmasti. Juu. Joo. Kerroksia on. Kyllä, joo. Se on jännä sipuli, kun se kasvaa välillä niitä kerroksia takaisin. Tuntuu. Ja sitten ne on paljon kovempia vielä. Joo, se on jännä. Kun purkaat sen pehmeän kuoren pois ja sä huomaat, että se tuleekin takaisin, mutta se on vaan kovempi. Että just näin. Mitäs tää tämmönen oikein on? Joo. Olet. Sovitaan näin. Siihen minä uskon. Sitten kumpi tulee ensin? Henkinen vai fyysinen lujuus kautta kasvu? Henkinen. Miksi?
Se on se tahdonvoima. Ilman sitä sä et pääse sieltä sohvalta sinne ovelle. Hyvä pointti. Ja sitten ne tukee toinen toisiaan. Hyvä. Kiitos. Ja mä mietin jo tuossa aikaisemmin itse asiassa sitä, että mä haluaisin lähestyä, että se kelkka on kääntynyt mulle aika moneltakin suunnalta, että se ennen mä oon lähestynyt just sitä urheilua tai juoksua siitä fyysisestä näkökulmasta, niin tänä päivänä mä lähestyn siitä henkisestä näkökulmasta. Niin, itse asiassa itse annoit minulle tähän sen opetuksen, että kun minä olin sitä mieltä, että minä ymmärrän myös sen, miksi se fyysinen, että jos sä lähdet tekemään tuonne sitä fyysistä suoritusta, niin sitten sulla on ehkä aikaa uppoutua myös itseäsi siellä salilla tai lenkillä, mutta tosiaan se vaatii sen henkisen puolen, että sä pääset siitä sohvalta ylös, että sä olet sen päätöksen tehnyt lähteä sinne ja ottanut itseäsi niskasta Just kiinni. näin, että nyt riittää. Nyt riittää, kyllä. Olen parempi kuin se, mitä itsestäni kuvittelin. Joo, mitä itselleni kerron. Just näin, joo. Ja onko sulla joku elämän viisaus, johon olet tykästynyt tai samaistunut? Jokaisella on oma sisäinen viisaus ja mä toivon, että jokainen löytää siihen kosketuksen, koska se on sitten se, joka ohjaa jokaisen elämää. Haluatko sitä aloittaa? Että me voidaan ulkopuolelta pyytää ohjausta ja lukea kirjoja ja neuvoja, mutta jos se on jatkuvasti sitä ulkopuolelle ripustautumista ja sitä kautta elämistä, niin se oma sisäinen, kuka minä olen, niin ei loppujen lopuksi saa vastausta. Elikkä mulla tulee jotenkin tällä ajatus mieleen, että kun on se sisäinen siemen, niin se ulkopuolinen avustus ja opastus on vähän kuin vaan jotain vettä tai lannoitetta, mutta se ei ole itse se siemen. Joo, ja ehkä semmoinen, että nyt me ollaan metsässä ja tuolla menee polkuja ja siellä menee erilaisia polkuja, niin me voidaan niissä risteyskohdissa just, jos siinä on joku opas, niin kysyy sitä ohjeistusta ja miten sä oot tässä kohtaa toiminut, mutta loppujen lopuksi eihän kukaan ulkopuolelta voi sitä vastausta sulle antaa, että sit sun täytyy kuitenkin siinä risteyskohdassa itse tehdä se päätös, että kumpaa suuntaan sä lähdet. Kaikki tuo pitää tehdä itsessä, vaikka niitä ajatuksen siemeniä tai mitä vaan sieltä saisikin ja opetusta matkalta. Niin. Tai niitä aha-elämyksiä. Hyvä kun sanoit. Joo. Nyt oivalsin tämän itsestäni. Niin, mutta silti se työ täytyy aina siellä itsessä tehdä. Joo, se pistää miettimään taas. Joo. Olisitko halunnut vielä jotain muuta jakaa? Onko mitään mielessä vielä? Ehkä varmaan se, että kun sanotaan vaikka, että on joogaopettaja, niin sit ihmiset joskus miettii, että nyt mä tuun opettaa jotain, miten kuuluu elää. Mutta eihän se ole sitä, kun se on just sitä tekniikkaa. Mä voin antaa sulle meditaatioita ja tekniikkaa, jolla sä saat yhteyden itseesi, jotta sä saat itsestäsi ne vastaukset. Se on se mun rooli just siinä suunnan neuvojana ja antajana, että hei, että sä käännät peilin. Niin, mä oon siinä ja katoppa tohon. Just näin. Hyvä, toi on hyvä. Joo, katoppa tohon. Niin. Elikkä niin täytyykin tulla joskus katsomaan, että miten sä opetat, kun sä oot siellä sen peilin. Just näin. Ei, tuo on kiva lisäys tähän. Ois kiva semmonen peilisali. Ei, Joo. ei Joo. Näet itses kaikkialta. Niin mikä se on Harry Potterissa oli mikäs se oli se hullu tohtori tuli siellä, millä oli lasisilmä tai joku tällainen. Vauhkomieli. Joo, vauhkomieli. Sillähän oli se pöytä, missä oli niitä peilejä joka suuntaan. Sellaisen, että istuu. Kuka on Joonas? Joo, just Joo. No, ehkä siinä saa itsensä hajoamaan helpommallakin jossain. Että yksi peili kerrallaan. Tai siis just näin, että ei tarvitse hajottaa itseään niin nopeasti, että otella se yksi peili kerrallaan vaan. Tuntuu, että sielläkin se tutkimista aina riittää. Just. Joo. Mut joo, ei mitään. Saatiin kivasti juteltua ja toivottavasti saatiin kaikki juteltua, mitä piti saada juteltua. Ja Mikä piti tähän tulla. Niin, mitä piti tähän virrata. Niin, just näin.
eihän siinä sen suurempaa ohjelmaa ollut. Mutta kiitos, että olit siinä avoinna ja läsnä ja jakamaan niitä sinun viisauksia. Kiitos kutsusta. Oli ilo tulla. Joo, tää oli odotettu juttu. Niin. Joo. Kaikilla meillä on tarinoita ja ne on kaikki kuulemisen arvoisia. Kiitos. Kiitos.